voittoon! Tänä viikonloppuna tapahtuu Helsingin messukeskuksessa Suomen suurin kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin messu, nimittäin I Love Me-messut. Ja terveyden lisäksi teemoina ovat kauneus, muoti ja uudet ilmiöt. Ja nyt tästä pääset mukaan seuraamaan huikeata videoa, jonka kuvasin viime vuoden messulla, ja sitä kautta pääset virittymään tunnelmaa tätä vuotta varten. Ja nyt kannattaa katsoa tämä video ainakin suurimmaksi osaksi, koska tässä on pieni kilpailu. Ja kilpailuun pääset osallistumaan kirjoittamalla tähän kommenttikenttään, mikä on sun lempipaikka tämän videon messupisteistä. Ja vastausaika loppuu huomenna, torstaina kello 15. Ja sitten arvotaan sieltä voittaja. Ja voittaja saa 19€ arvoisen messulipun. Ja mennään yhdessä tutustumaan ensin Foodinin pisteeseen. Ja sen jälkeen oot vapaa seikkailemaan messulla niin kuin haluat. Ja kannattaa tilata kanava ja pistää tuosta kellonappula kertomaan uusista videoista. Koska just soittelin messukeskuksen markkinointi vastaavan kanssa, että ensi vuonna voi olla mahdollista, että saadaan paljon enemmän lippuja vielä tätä kautta katsojille ja tilaajille. I Love Me 2017. Fantastista. Wow. Kolme intentioa. Intentiot on tärkeet. Aina kun lähdet jonnekin sisään johonkin tapahtumaan tai koukoukseen tai muuta. Mun intentiot on luoda upeita connectioneita, upeita kontakteja. Löytää ehkä superhieno tiimi, jossa työskennellä intohimoisesti auttaa ihmisiä saavuttaa unelmansa. Ja kolmanneksi tsekata kaikki parhaat uutuussetit terveyden maailmasta, jolla voi biohakkeroida oman potentiaalin uuteen kukoistukseen. Ja ennen kaikkea mikä on hienoa on se spiritti, mikä täällä on. Niin ihmiset kiinnostunut terveydestä. Ihan halli täynnä terveydestä kiinnostuneita ihmisiä. Kattokaa! Kattokaa! Wow. Terveyttä, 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 intoa, energiaa! Yes. Täällä on Foodin luonut ihan fantastisen tällaisen uuden innovaation mestan tällä kertaa. Siellä on sitten Santi säteilemässä. Moikka! Mahtavaa! Vau, wow, mikä energia! Tää niinku kutsuu puoleensa. Tää aivan kutsuu puoleensa kyllä. Ihmiset avautuvat tässä näin. Wow! Siis mikä tää on? Tähän niinku, tässä ei tarvitse kun katsoa tätä, niin tässä niinku tulee jo rauhallinen, harmoninen fiilis. Aivan fantastista. Tässä niinku huomaa, miettikää kun sä alat meditoimaan päivittäin, mäkin meditoin päivittäin, niin sehän niinku jo itsessään niinku parantaa maailmaa. Että miettikää, jos joka ikinen ihminen maailmassa meritoisi päivittäin, niin olisi aika kiva. Kiva juttu kyllä. Ootteko samaa mieltä? Ehdottomasti. No niin, kiitos, mahtavaa. Oh, kato! Brother to be! Uuni tuoretta tavaraa, uusi painos messissä. Messissä I Love Me-missä. Oh, siinä! Siinä, onks tää niinku tää... Mitä siihen on muuttunut siihen viimevuotiseen? Ei oo mitään suurempia muutoksia, mut merkki on sen verran kova, että piti saada uutta settiä tilalle. 10 000 kappaletta plus myytiin viime vuonna. Naps! Mitä se oli? Suomen eniten myyty tietokirja? Yksi eniten myydyimmistä, tosi lähellä ollaan. Oh, ja mitäs täältä löytyy? Siellä on puhdas veriopas, keonkuunteluopas ja juuri tullut elinvoimaisen miehen kirja. Ihan fantastinen, on selaillut sitä. Jaksamisjuomaa, joo, huikeeta. Ja tää täytyy nyt kyllä niinku nostaa tästä näin esiin, nimittäin. Siis vitsi mikä kirjaa. Kyllä lähtee. Itse on meinaan kokenut sen kyllä niin kuin kantapään kautta, että keho on tuhottu. Sen mä ainakin onnistuin tekemään tuossa edellisen 10 vuoden aikana urheiluurassani. Ja no, se on hyvä, että on nyt testattu se reitti, eipä sillä reitillä oikein kauhan pitkälle pötkitty. Ja tästä varmasti uutta intoa sitten eteenpäin ehjemmän kehon ja kunnioituksen kautta. Siis tästä mä tykkään, tästä paikasta. Ihan niinku ehdottomasti koko messojen parhaat fiiliset ja isoin mesta. Ja kato brother taas, wow! Kato vihreätä siellä, niin kyllä veri tykkää.
Tähän vähän. Ja sieltä. Nesteytyy sitä koko porukalle. Kyllä. Nesteytys kuntoon. No niin, me jatketaan tänne. Vauti vau. Tässä on niinku ihan huikea fiilis. Puhdasta ravintoa, puhdasta ruokaa. Ihan supersettiä. Siellä on biohacker-mestarikin tutkimassa, mikä meininki on. On siellä ja tässä esitellään. Ja mahtavaa, mahtava meininki. Ja vihreä. Ah, tätä väriä, tätä energiaa täällä näin. Wow. Siellä on Joni Laiho. Joni Laiho, the master, mestari, tiedemies, tietää. Tässä on maailman Suomessa eniten ensymeistä tietävä kaveri, onko näin? Saattaa olla. Mikä se ensymeis on niin kuin se kaikkein tärkein juttu? No, ehkä nyt suomalaisille tärkein on se, että ne auttaa ruokaa sulamaan. Tässä on Arctic Warriors. Mahtavaa. Kerrotteko teidän missiosta, että mikä teidän missio ja visio? No, meidän missiona on tuoda nämä kotimaiset superfoodit. Ruusujuuri, Väinönputki, Uusinkerkkä ja Nokkonen niin kaiken kansan tietoisuuteen. Eli Suomenkinhan tuodaan maailmalta tosi paljon ulkomaisia superfoodeja. Sinänsä hyvää kamaa, mutta meillä on täällä Suomessa aivan valtavan hienot raaka-aineet. Suomen Lappi on Euroopan puhtain ja maailman toiseksi puhtain alue. Ja siellä on tietysti nämä arktiset kasvuolosuhteet, jonka ansiosta kasveista tulee ihan poikkeuksellisen ravinnerikkaita. No niin, nyt on viikonloppu paketissa. 3 päivää tiukkaa tykitystä ja siis meni kyllä aivan fantastisesti, ihan yli odotuksen. Odotusten just ne intentiot, mitä mä latasin tonne sisään kävellessä, siitä mä lähdin heti. Ride on. Energiat kattoo. Sillä energialla niin tuli huikeesti kontakteja, työpaikkamahdollisuuksia ja löysin upeita juttuja oman terveyden hyvinvoinnin edistämiseksi. Mut mikä parasta, mut et varmaan ihmettele, että mikä ihme tää on. Tää on hengitysmaski. Tässä kun on pakkaset tullut, niin mä oon lempeästi tottunut pakkaseen hengitykseen, niin tää lämmittää sitä ilmaa. Mikä parasta, mä oivalsin tossa tän upean laivalla messuviikonlopun aikana, mikä on todella sitä tärkeintä juttua, niin vaikka olisi mitkä rahat, vaikka olisi mitkä menestykset, super, mitä whatever, niin ei sillä millään ole mitään väliä, jos ei olisi ihmisten välisiä yhteyksiä, sydämestä, upeita, aitoja yhteyksiä. Siinä se niinku tapahtuu, siinä yhteydessä. Siinä niinku, se on niinku so much. Se oli Yksi niinku tosiaan paras anti tästä viikonlopusta. Joten kiitos seuraamisesta tänne asti. Huikeeta, että olit mukana tän setin. Ja jos tykkäät, niin tuolta voi tilata. Kiitos, jotta voidaan olla yhteyksissä. Yhdessä me parannetaan tätä maailmaa. Yeah.